pyöräilijän paratiisisaari. Ja mitä saari antaa retki- ja kuntopyöräilijöille ja mitä kannattaa ottaa huomioon, kun lähdet pyöräilemään saarella? Tästä meillä on täällä paikan päällä kertomassa Kari Mattila. Tervetuloa! Mulla on tarkoitus näyttää teille jonkun verran kuvia Majorkalla, aurinkoisia kuvia. Täytän muutaman päivän kuluttua 73 vuotta, vaan se nyt 95 mentiin sitten Vantaan pyöräilijöiden kanssa keväällä, kun Paloheinässä ladut oli vähän huonossa kunnossa, niin mentiin tuolta Majorkalle. Asuttiin El Terrenossa, joka vanhemmille tulee mieleen tietysti keihäsmatkoista. Ja kun tulin Suomeen, niin lajiliitosta otettiin yhteyttä ja kysyttiin, olenko mä kiinnostunut lähtemään Balearien kansainvälisen pyöräilyviikolle lokakuussa. Ja vastasin kyllä. Ja sitten mentiin ajaan tämä Majorkan kansainvälinen pyöräilyviikko. Majorkalla niin kuin viime vuoteen loppuun, niin olen ajanut siellä noin 8000 kilometriä ja ollut siellä vetämässä pyöräilyleirejä niin 26 vuotta. Pikkuhiljaa vuosien saatossa sitten tuli Alkuunia, joka on siellä pohjoisessa. Ja voidaan nykyisin sanoa, että Alkuunia muodostaa niin kuin tämän keskeisen paikan näille pyöräilijöille, kunto- ja retkipyöräilijöille. Ja tuolta Puerto de Polenta, Polenzasta, eli Polenzanlahti, niin se on ehkä kuuluisampi siitä, että siellä pitää hyvin paljon triatlonistit nykyisin pyöräilyleireille. Ja sitten tämä Alkuunianlahti muodostaa niin kuin sen keskeisen paikan niin, että voidaan sanoa, että Pikafordiin asti koko tuo lahti on tänä pyöräilyn hotelleja. Ja on sanottu tällä hetkellä, että Majorkalla käy noin keväällä ja syksyisin yli 200 000 pyöräilijää. Et se on Majorkalle, hotellille, pyörävuokraamolle ja muille niin erittäin tärkeä rahan lähde. Nyt nykyisin enää harvattua omaa pyörää. Eli pyörävuokraamien taso on niin hyvä ja pyörät on siellä niin laadukkaita, että kun olen sanonutkin asiakkaalle, että viikoksiin ei kannata omaa pyörää ottaa. Ja 2 viikkoa on sillä rajalla, ja jos jollakin on mahdollisuus olla 3 viikkoa, niin silloin tietysti voi harkita sitä oman pyörän ottoa. Ja Majorka satsaa tällä hetkellä hyvin paljon näiden isojen valtateiden kunnostamiseen sillä tavalla, että sinne tehdään kunnon levennykset. Idea kuitenkin Majorkalla on se, että pyöräilijät halutaan ohjata rauhallisille teille, missä autoliikenne on vähäistä. Majorkalla on kuitenkin yli 300 aurinkoista päivää ja käytännössä siellä voi aina ajaa läpi vuoden. Jos lähdette keväänleirille, niin keväänleiri on valokuvaajan kannalta ja muutenkin siinä mielessä kivempi, että tämä kukkaloisto on siellä parhaimmillaan, eli saari on vihreä. Jos puhutaan säästä, niin on tietty ero, vaikka nyt suurin osa pyöräilijöistä menee tänne Alkuunia, niin Alkuuniassa kuitenkin on Tramuntana vuoristo lähellä ja valitettavasti maalis-huhtikuussa siellä sataa noin 30% enemmän kuin Palvan rannassa. Se, mikä on Majorkalla pyöräilyn kannalta myös erinomaista, niin on tällaisia kahviloita joka kylässä ja kaupungissa, niitä on runsaasti. Ja yksi tämmöinen pyöräilijöiden pyhiinvaelluskohde on Petra. Ja Petra on suojainen tori, jossa on näitä pyöräilijä kahviloita ja sen keskellä on sitten upea suihkulääni. Ja pyöräilijät, jotka tulee Alkuunjasta, sinne on sopiva lyhyt tai pitkä matka riippuen kunnosta. Ja sitten myöskin hyvin paljon pyöräilijät, jotka asuvat sitten Palvan rannassa, niin tulevat tänne. Tämä on niin kuin suurin kokoontumispaikka Majorkalla, mihin pyöräilijät kokoontuu. Tässä kuvassa niin on tulossa 10-vuotisjuhla. Eli on kysymys kuntoilijoiden Majorkan ympäriajosta. Sinne ei voi enää ilmoittautua, koska se on vähän niin kuin Vaasa hiihto, että tulijoita Euroopasta, Yhdysvalloista ja ympäri maailmaa tulee niin paljon, että
he rajoittavat tämän osanottajamäärän. Ja jos ei halua ajaa sitten tätä täyttä matkaa, niin on mahdollisuus ajaa myöskin puolikas 167. Lähtö tapahtuu Paijanen purosta kello 7 aamulla. Ja niin kuin näette, niin alussahan sitä ruuhkaa on. Tämän verran pyöräilijöitä on lähes puoli tuntia siinä, että voi sitten kuvalla ja kurrata. Pyöräilijö on huomioitu myöskin, tässä on yksi päätie, niin kuin huomaatte, niin näitä liikennemerkkejä on näillä isolla teillä aika runsaasti. Opastus sitten tapahtuu sillä tavalla, että niin kuin näette, tässä keskellä on puusta tehty opaste 5,1 kilometriä Santa Euseniaan. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä edessä on kilpapyörän kuva, eli tämä on tarkoitettu kilpapyöräilijöille. Maastopyörässä kiinnostuneet, niin siellä on ainoastaan löytty yksi reitti, siis ohjattu reitti maastopyörälle. Se ei ole lyönyt jostain syystä läpi siellä, vaikka majorkkalainen autoilija ottaa hyvin pyöräilijät huomioon. Paras, ehkä eniten käytetty tie, missä me poljetaan suomalaiset ja monet muutkin, on niin sanottu viinitie, joka menee viinialueiden halki ja siinä tulee auto vastaan kerran 5 minuutissa. Paria on sitten Tramuntana vuoristo, niin on saaren pohjoisosassa ja tässä on nyt osa, niin kuin huomaatte, niin suuri ja kaunein on tämä Puig Major 1447, kuuluisin on Kalopra 723, joka menee sitten vuoren Serpentiiniä alas semmoinen toistakymmentä kilometriä. San Salvador on myös erinen vuorisaare, ei ole siellä Tramuntanassa, vaan saaren muussa osassa, siellä on myöskin luosto. Parhaimmillaan meidän leirillä on ollut 130. Kiitoksia.